huudan sos, sitä nyt tarvitaan. Mä huudan sos, olen niin onneton taas mun nainen jättänyt on sos. Nainen jätti taas mun, mä huudan sos, miten tästä toivun, mä huudan sos. Kyllästy elämään, eikö toivoa on missään. Nyt olkoon määränpäänä ennen koi, saan siellä seurautta ennen koi. On siellä tuttua ja pisajuttua, siellä varmasti ystävyys ja siksi määränpäänä ennen. Fem.